5, 4, 3, 2, 1. Aikani on päättynyt. Aika on nyt päättynyt ja on ehdokkaiden loppuräppien vuoro. Aloitamme oikealta. Vihreiden edustaja, olkaa hyvä. Hyvä, Oti. Okei. Jos pää hokee pää omaa, tarttee pää kokoomuksesta lomaa. Käytä sä nuori päätä omaa ja vihreisiin tuu mukaan kovaa. On mulla esitteitä omasta takaa, voi niitä vaikka sulle jakaa. On tänään menossa hikisee itikseen, lähdessä sinne vaalityöhön megeen. Nähdään Tallinnan auki olla, jos et halua antaa perheiden auki olla. Tehdään yhdessä köyhyydelle stoppi, soi silloin mun sielussa ikuinen rokki. Seuraavaksi SDP:n edustaja. Miksi pilvi? Politiikka täytyy pelastaa, et stadi tää maa ja maailma jatkoskin hyvin makaa. Miksi SDP demarit? Demarit on puolue ehkä harmaa, mut se kestävän kehityksen ja oikeudenmukaisuuden hyvin valtios myös jatkostakaa. Ja bonuksen hei, pilvi lupaa myös vaalien jälkeen pilviteltaa pelastusautoa ja pelastusjuhliin jatkaa, siis tuu mukaan. Rauha ja vakaus, kestävä kehitys, estetään eritys. Se antaa työtä kaikille, se istuu oikeuden tuntoon. Kepu ei petä, me pannaan Suomi kuntoon. Hyvä! Juhana Vartiainen, olkaa hyvä. Työlinjaa putkeen, ei leikkauksille. Välillä saa miettiä, onks Rinne ihan dille. Kun jengi on duunis, riittää fyrkat kouluun, eikä tarvi munjatepon enää muuttaa Ouluun. Työlinjaa putkeen, työlinjaa putkeen, työlinjaa putkeen. Nyt lähtee. No niin, nyt. Äänestä arvoi, kestäviä varmoi, perheiden puolesta, nyt ja vasta. Ilman sitä yhteiskunta on ihan saiba. Venettä myrkkypäin, nyt ja asta, nyt ja vasta, nyt ja aina. Viimeinen henkäys Suomen puolesta aina. Mitä mä yhteen? Me kerrotaan sulle. No niin. Kuten sanoin alussa, en ole räppäri, vaan enemmänkin tämmöinen progressiivisen musiikin ystävä, mutta mennään. Sä haluat olla vapaa, sä mietit sitä tapaa. Miten ehkä elää, miten ukkeli pärjää. Kori on kädessä, Marjo ei ole missään. Nuori mies astuu työkkärin sisään. Vaikka kun yrittää, niin välit tulee turpaa, jolloin antaa yhteiskunta myös turvaa. Tää on tosi paha, kaikki on ollut ihan sikahyviä. Mun räppinimi on Iso S, joka on sit totta kai mun kansainvälisellä urallani Big Ass. No niin, jos toiveissas on parempi maailma, vasemmistoliitto on oikea valinta. Meille on tärkeää ihminen ja luonto, tää ei oo turha juonto. Kaikille kuuluu maksuton koulutus, muista tää vaikka olisi kokoomushoukutus. Jotta maamme saadaan paremmalle tolalle, on tärkeää antaa ääni vasemmalle. Tää on ihan järkyttävää. Tää on tosi vaikea. Eikä varsinkaan suomeksi. Tästä tuli tämmönen omakehunta. Mä oon taistelija ja autan hiljaisia. Ja ne, jotka putoo pois, ei tekis sitä, jos rahaa ois. Mä en anna kenenkään jäädä, enkä yhdentekeviä asioita säädä. Nyt on aika tehdä päätös ja demokratia. Demokratia on hieno juttu ja sen pitää olla kaikille tuttu. Siis äänestä, hanki tieto ja äänestä stadin. Hyvä tyyppi, joka ei vie sun asioita kaniin. Hyvä.